ensimmäisenä mietittiin tietysti sitä, että voidaanko antaa kriisiavustusta rahallisessa muodossa, voidaanko antaa se johonkin semmoiselle organisaatiolle tai semmoiseen aloitteeseen, jossa saadaan nopeasti toimintaa avustettua ja käyntiin. Meillä oli oman organisaation ihmisiä siellä paikan päällä ja he välittivät tietoa siitä, että kommunikaatioasiat ovat yksi, mihin todella kannattaa kiinnittää huomiota. Olin ollut puhelinyhteydessä Kalle Löövin kanssa heti tapahtuman jälkeisenä päivänä ja selvitellyt, onko järkevää antaa matkapuhelimia ja kuinka ne saadaan toimitettua sinne perille täältä Suomesta. Ja niinpä olimme yhteydessä täällä yhteistyökumppanioperaattoriimme ja heidän kanssaan sovimme siitä, että saamme nämä matkapuhelimet varustettua niin, että ne ovat täysin toimintakuntoiset siellä paikan päällä. Osasimme sitten valmistella ison kassillisen matkapuhelimia täyteen valmiuteen käyttöohjeiden kerran ja toimitin ne yhtenä synkkänä iltana sitten Punaisen Ristin toimistolle ja ne olivat valmiina lähtemään sitten sinne kohdepaikkaan. Tämän lisäksi, että matkapuhelimet löytyivät, niin me järjestelimme myöskin siellä paikan päällä verkkoliikenneasiantuntijan avuksi tänne organisaatioille, jotta voimme varmistaa sen, että ne matkapuhelimet myöskin toimivat siellä paikan päällä. Moitteetta ja kaikkea, mitä siihen liittyvää tukitoimintaa tarvitaan, on siellä paikan päällä saatavilla. Tiesimme, että aikataulu oli todella kiireinen ja ne ensimmäiset tunnit, päivät ja viikot ovat tosi tärkeitä, jotta sitten asiassa voidaan olla oikeasti avuksi.